Very good evening from Finland, dear sisters and brothers and our friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat sisaret ja verit ja ystävämme. We continue our sacred Pentagram full moon approach meditation. Me jatkamme pyhän pentagrammin täydenkuun lähestymisen mietiskelyllä. This is the fourth day, so we have taken under rehearsal that we are rehearsing how to approach the hierarchy the way the Master DK is advising us, and that is then in the future going to be the normal way of being. Me harjoittelemme täyteen kuuhun lähestymistä, jota mestari DK on opastanut meitä, ja tämä tulee olemaan sitten tulevaisuudessa aivan normaali tapa olla. I think that now we have been in the group of plural sisters we have and brothers, we have been working this way about 10 months. Nyt olemme Sinisen Ruusun ryhmässä työskennelleet 10 kuukauden ajan, or maybe it is coming 11 almost when we think about the signs. Ja kun seuraamme merkkejä, niin 11 merkkiä olemme nyt menossa läpi. And I'm sure that we have already learning something about that, what it is meaning. Ja olen varma, että olemme oppineet jotakin, mitä tämä tarkoittaa. TK is emphasizing the way that we are learning the attitude within our brain awareness, and that it would be not active, but we would be sensitive to recognize, like telepathically recognizing these descending energies. Mestari DK pyytää meitä opettelemaan eräänlaista asennetta niin, että me olisimme aivoissamme herkkiä tunnistamaan näitä energioita ja välttäisimme tuota aivoissa olevaa aktiviteettia. He is pointing out that this does not mean that we have to be in silence or we should be making anything differently in our everyday life. But of course, when we think about working with the inner realities and with the soul, silence is never bad if one is able to direct one's lives the way that one is turning within more than normally when we have the time of the full moon. Mestari DK sanoi, että ei ole välttämätöntä olla hiljaa tai tehdä mitään muutoksia arkipäivän elämässä, mutta totta kai kun ajattelemme, jos lähestymme sielua ja olemme sielun kanssa tekemisissä, niin hiljaisuus ei ole koskaan pahasta, ja myöskin, jos se vain on mahdollista arkipäivän elämässä ja sisäänpäin kääntyminen. But the time what we are living is not the time that we hide ourselves in the caves. We are supposed to work in the world. The Christ was a great example of that he went to the average people and the people whom the Pharisees were looking that they are lower caste, but the Christ is giving us the teaching of that what is supposed to be happening now. We are supposed to be with humanity, with human beings, with our fellow beings. Ja Kristus antoi meille oman esimerkkinsä siitä, vaikka fariseukset häntä kovasti arvostelivat, että hän oli tavallisten ihmisten kanssa, mutta tämä on se tie, mitä tänä päivänä
Kristuksen opien mukaan tulee tapahtua, että me olemme meidän kanssaihmistemme kanssa ihmiskunnassa. So now we will align a little bit about these energies of Aquarius. So we had yesterday very important full moon, very powerful full moon. It was very near to Earth, so it was very big. That's why it was called super moon. Kuu oli hyvin lähellä maata ja siksi sitä kutsuttiin superkuuksi. And also there was eclipse, full eclipse, and that's why we had the color red in many places. Ja kuuta myös kutsuttiin verikuuksi, koska oli kuun pimennys ja monissa paikoin todellakin kuu oli aivan punainen. And also according to the native tradition, the January full moon is called wolf full moon. Ja alkuperäiskansojen tradition mukaan tätä kuuta kutsutaan suden kuuksi tai susikuuksi. And I just want to mention for you that the wolf itself in early Christianity meant the Christ, the one who is finding the pathway and the one who is going to be sacrificed. Alkuperäiskristillisyyden mukaisesti sutta kutsuttiin aikoinaan Kristukseksi, hän joka löytää polun ja myöskin hän joka uhrataan. So we can contemplate all of those things, and let us now just go into silence for a few minutes and imagine that you are under the night sky. Menemme hiljaisuuteen hetken ajaksi ja voit nähdä, että olet yötaivaan alla. Above you see the constellation of Aquarius. Ja näet ylläsi vesimiehen konstellaation. And align with the sign of Aquarius. Ja virittäydy vesimiehen merkkiin. And the time of the full moon, reminding yourself that Master DK was and has been advising us how in the moment of the full moon it is like a sacred door is opening for a while. Ja mestari DK kertoo meille, kuinka täyden kuun aikana ikään kuin salainen ovi avautuu hetkeksi, which normally is closed, joka normaalisti on suljettuna, and through which the energies which are not available in other times will be pouring in. Ja energiat, jotka muutoin eivät ole meidän saavuttamissa, ovat silloin täyden kuun hetkellä ja ne virtaavat.
Let us align the energy of universal love and how it is pouring through the group. Virittäydymme universaaliin rakkauteen, joka virtaa ryhmän kautta. Brother and sisterhood, sisarveljeskuntaan. And the coming new age ja tulevaan uuteen aikaan. Hierarchy is the prototype for the Aquarian energies. Hierarkia on ikään kuin prototyyppi vesimiehen energioille. Try to sense the energy pouring out from hierarchy. Pyri tunnistamaan tuo energia, joka virtaa hierarkian kautta. And then breathe in and out the keywords of Aquarius, water of life am I, poured forth for thirsty men or for thirsty humanity. Elämän vesi minä olen, vuodatettu esiin janoisia varten. Let us now align with our group around the world, with the plural sisters and brothers, and with all brothers and sisters around the world. Virittäydymme nyt kaikkiin sisarin ja veljiin ja sinisen ruusun sisarin ja veljiin ympäri planeetan. Drifting in my memories, the sound of summer. Align with our triangles, the plurals triangles. Virittäydymme nyt sinisen ruusun kolmioihin. And also with our other triangles ja myöskin meidän muihin kolmioihimme. With love and will to protect, rakkaudella ja tahdolla suojata. Visualize in the center of the triangles the Christ. Visualisoimme Kristuksen kolmion keskelle.
We imagine how we are building the chalice for Christ consciousness. Visualisoimme, kuinka rakennamme Kristustietoisuuden maljaa. And the members of the Blue Rose group, you can imagine the blue roses on your shoulders and on your heart. Ja ne, jotka kuuluvat sinisen ruusun sisarin ja veljiin, voitte visualisoida siniset ruusut olkapäille ja sydämen päälle. Now we align with the sacred five-fold pattern of Venus upon the skies. Nyt virittäydymme viisinkertaiseen Venuksen pyhän polkuun taivaissa. This dance that the sacred planet Venus is dancing upon the sky is a five-pointed star of five-petaled rose or lotus. Tuo kuvio, jonka Venus tanssii taivaissa, on joko viisisakarainen tähti tai viisiterälehtinen lotus tai ruusu. This rose is very common and popular in church iconography. Tämä ruusu on hyvin suosittu kirkon ikonografiassa. And also that rose was the secret sign of Mary Magdalene. Ja myöskin tämä ruusu oli salainen Maria Magdalenan merkki. This five-pointed star is created during the 8 years on the skies. Ja tuo viisisakarainen tähti muodostuu 8 vuoden kuluessa taivaille. So let us visualize the five-pointed star, the sacred symbol of the perfected man. Visualisoi nyt viisisakarainen tähti, joka on täydellistyneen ihmisen symboli. And visualize the blue rose in the center of it. Ja näe sininen ruusu sen keskellä. This rose is the mysterious rose of the soul. Ja tuo ruusu on sielun mysteerinen ruusu. The indigo blue rose. Indikon sininen ruusu. Under which we are taking the oath. The spiritual oaths. Tuon ruusun alla, jolla otamme valan. Tuon henkiset valat. And the star which is directing us. Ja tähti, joka johtaa meitä. We align again with our name of the month, which is Vishvajanani or Vishvajanani, Mother of the Universe. Virittäydymme kuukauden nimelle, joka on Vishvajanani, universumin äiti. So let us repeat now 108 times our sacred Lakshmi and Shiva name plus Vishvajanani. Lausumme 108 kertaa oman pyhän nimemme
Ja lisäämme siihen vielä tuo Visvajanaani. Facilitate now the growing realization of the group's accomplishment by adopting an inner attitude of registration by the mind. Nyt pyri saavuttamaan tuo kasvava tietoisuus tai oivaltaminen ryhmän saavuttamisesta ylläpitämällä itsessäsi sisäisen rekisteröimisen asennetta, joka tehdään mielellä. Of that which group soul has sought to impress at the moment of attempted and achieved contact during the full moon. Se, mitä ryhmän sielu on pyrkinyt saamaan esiin tavoitellun ja saavutetun kontaktin hetkellä täyden kuun aikana. So let us try now to sense that register what the group was achieving during the moment of the full moon and
within this inner attitude of registration at the moment. Nyt pyrimme tunnistamaan, mitä ryhmässä tapahtuu. Pyrimme tunnistamaan, rekisteröimään se saavutus, mitä olemme tavoitelleet. How do we recognize, or do we recognize this contact, what has been achieved? Kuinka pystymmekö rekisteröimään tuon kontaktin, jonka olemme saavuttaneet? We just continue facilitating this growing realization. Me ylläpidämme itsessämme tuota kasvavaa rekisteröitymistä taikka mitä oivallamme. We go deeper and deeper. We register the two worlds merging with each other. Rekisteröimme, kuinka kaksi maailmaa sulautuvat yhteen. The higher realities, korkeimmat todellisuudet. Sanctus Dominus Deus Pleni sub caeli et terra. How would you describe the experience during this full moon under the energies of Aquarius? Kuinka mielessäsi
ilmaisisit tätä yhteyden laatua vesimiehen energioissa. The higher Aquarian energies are affecting and stimulating our head centers. Korkeimmat vesimiehen energiat stimuloivat meidän pääkeskustamme. And we are rehearsing during these full moon times now to really become conscious workers for hierarchy and register what is happening. Me harjoittelemme itsessämme tätä, millä lailla meistä tulee koko ajan parempia työntekijöitä, mitä itse asiassa sisäisesti tapahtuu. And consciously we use the great invocation. Tietoisesti käytämme suurta invokaatiota. And let us now again consciously really center our focus upon the invocation, the way that we understand what we are doing. Keskittäytykäämme tuohon suureen invokaatioon sillä lailla, että me ymmärrämme, mitä olemme tekemässä. We are using the invocation which has been given to us. Me käytämme tätä suurta invokaatiota, joka on annettu meille. And it is meant for that's why that humanity has reached the point that it can invoke, and we are invoking and trying to have the response from above. Me käytämme nyt tätä invokaatiota saadaksemme vastausta korkeimmilta tasoilta. Me pyrimme aikaan saamaan yhteyden. And we sound this invocation in English. Ja lausumme tämän englanniksi. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth.
From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. And let us bless our sisters and brothers. Ja siunatkaamme nyt sisaret ja veljet. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, rakkaat sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. May the blessings of the Holy Ones rest upon the humanity. Levätköön korkeimpien siunaus ihmiskunnan yllä. Let us generate now through the group those descending beautiful universal energies of Aquarius. Ja nyt näitä kauniita vesimiehen energioita vuodattukoon ne ryhmämme kautta.
We try to hold our mind steadily in the light during these sacred days. Me pyrimme ylläpitämään mieleämme vakaasti valossa näiden pyhien päivien aikana. And resolve to use all these energies and qualities in the service of the growing Christ consciousness which the group is developing. Me pyrimme ylläpitämään ja käyttämään, vuodattamaan kaikkia näitä eri energioita ja laatuja kasvavan kristustietoisuuden palveluksessa, jota ryhmä pyrkii kehittämään. Now, dearest friends, thank you for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. Today we are going to have still one broadcast. It's starting 8 p.m. GMT, Solar Fire Ritual Meditation Oratorio of Aquarius. Ja kello 22 jatkuu vielä toinen lähetys, vesimiehen solar-tuleen, aurinkotuleen rituaalimietiskely. And then tomorrow we will have a Ask Project at 6 p.m. And after that at 7 p.m. GMT we have again the last sacred Pentagram full moon approach for this time, the 5th one. Ja sitten huomenna aloitamme kello 20 kolmiotyöskentelylle ja kello 21 jatkuu vielä Pyhän Pentagrammin tuo viimeinen osa tästä 5-osaisesta mietiskelystä. Now we will wish you a beautiful evening here in Europe and beautiful day, morning, wherever you are on the planet. So, namaste from Finland, namaste täältä etelästä. Oikein hyvää iltaa kaikille. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the 4th, the 5th, the minor fall and the major lift, barefoot king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God